Ohuemmasta villasekoitelangasta neulottu tämmönen lyhytvartinen kiva joko kesäsukka tai esimerkiksi unisukaksi käy kivasti. Ja sukan varsi on valepalmikkoneuletta kokonaan. Tää on helpompi kuin tavallinen palmikko. Tässä ei tarvita apupuikkoa ollenkaan. Sitten tässä on tiimalasikantapää, joka on siitä hauska, että se neulotaan samalla tavoin riippumatta siitä, neulotaanko sukka varresta varpaisiin päin vai varpaista varteen. Ja tiimalasikantapää on siitä kiva myös, että sitten kun tämä kantapään, nämä lyhennetyt kerrokset, mitkä tämän kantapään muodostaa, sitten kun neule on neulottu valmiiksi, niin täällä ei ole enää niin kuin kavennettavia silmukoita tässä niin kuin tavallisen lappukantapään jälkeen täytyy tehdä kiilakavennukset, vaan tässä on kantapään jälkeen oikea määrä silmukoita tässä teräosassa jo valmiiksi. Sitten täällä on pohja sileää neuletta ja sukan toisella sivulla jatkuu tämä valepalmikko. Näin, että se tulee jalkapöydän sivulle kauniisti nämä 2 palmikkoa tänne kärkeen asti ja sitten nauhakavennuksilla päätetään tuo kärki. Sitten lähdetään neulomaan. Aloitellaan neulomaan juhannusvalssisukkaa ja mä olen tässä jo valmiiksi nyt luonut puikoille nämä aloitussilmukat. Jos ei sulla muistu mieleen tai et ole aikaisemmin silmukoita luonut, niin kurkaa mun Payhip-sivuston osiosta neuleohjevideoita, niin sieltä löydät videon, mistä näytetään silmukoiden luominen. Koska me tehdään nyt tätä valepalmikkoa varten, se on 2 tai itse asiassa 4 jaollinen se mallineule, niin meidän tulisi jakaa nämä silmukat per puikko niin, että jokaisella puikolla on parillinen määrä silmukoita. Eli riippuen siitä sun oman sukkakoon aloitussilmukkamäärästä, katso, että joka puikolle tulee parillinen määrä. Mulla on tässä 52 silmukkaa, eli tasajaolla ne olisi tullut 13 silmukkaa per puikko, mutta mä jaan ne nyt siten, että mulla on 14, 12, 14 ja 12. On helpompi sitten neuloa. Ja yhdistetään silmukat ympyräksi. Katsotaan, että nämä silmukan pohjukat on täällä keskellä, ettei tämä neule pääse kiertymään. Ja aloitetaan neulomalla 2 kerrosta 2 oikein 2 nurin neuletta. Ihan tavallista 2 oikein 2 nurin neuletta. 2 kerrosta ympäriinsä tähän alkuun. Nyt mä olen neulonut 2 kerrosta 2 oikein 2 nurin joustinneuletta ja lähdetään tekemään valepalmikkokerrosta. Kerroksen ensimmäinen oikea silmukka nostetaan neulomatta oikein. Sen jälkeen tämä seuraava silmukka neulotaan sekä etu- että takareunastaan oikein. Eli aluksi neulotaan ihan tavallisesti, mutta älä pudota silmukkaa tuolta vasemmalta puikolta, vaan laita tuo oikean puikon kärki uudelleen tonne silmukan sisälle täältä takareunan kautta ja vedä lanka läpi ja vasta sitten pudotat silmukan puikolta. Näin siitä saadaan 2 silmukkaa aikaiseksi. Tuo jälkimmäinen näyttää vähän nurjalta silmukalta. Siinä on silmukan juuressa tommonen poikkilanka. Sen jälkeen laitetaan vasemman puikon kärki tänne neulomatta nostetun silmukan sisään. Ja vedetään se näiden 2 yli. Tässä kannattaa etusormella pitää vähän kiinni näistä 2, ettei ne pääse tipahtamaan puikolta. Vedetään tämä yli ja irrotetaan se. Jolloin meille jää tähän oikealle puikolle ainoastaan nämä 2, jotka neulottiin sen saman silmukan etu- ja takareunasta. Sen jälkeen nämä 2 seuraavaa nurjaa silmukkaa neulotaan nurin. Ja oikeiden silmukoiden kohdalla toistetaan taas tämä valepalmikkokuvio, eli nosta oikein neulomatta. Neulo seuraava silmukka etureunasta oikein ja sen jälkeen vielä takareunasta oikein. Ja nosta tuo neulomatta nostettu silmukka näiden 2 viimeisen ylitse. Ja nurjat silmukat täällä välissä neulotaan aina nurin. Ja nyt jatketaan kerroksen ympäri tätä valepalmikkoa. Eli kaikkien oikeiden silmukoiden kohdalla tehdään tämä valepalmikko ja nurjat silmukat välissä neulotaan tavallisesti nurin. Näytän kohta miltä näyttää. Nyt kun on neulottu tämä valepalmikkokerros ympäri, niin sen jälkeen jatketaan
2 oikein 2 nurin neuletta ja sitä neulotaan 2 välikerrosta tähän. Eli tämä mallikerta on aina 3 kerroksen korkuinen, on 2 kerrosta, 2 oikein 2 nurin joustinta ja sen jälkeen 1 valepalmikkokerros. Nämä on täällä nyt tosi lähekkäin nämä 2 oikeaa silmukkaa, ne on hyvin vierekkäin, että tarkkaan saa katsoa, että neuloo ne erikseen eikä vahingossa yhteen, koska ton valepalmikon jälkeen, kun ne on samasta silmukasta neulotut, niin näet, että ne silmukat ryhmittyy tällainen hyvin eri tavalla. Nämä oikeat silmukat on hyvin lähekkäin toisiaan, kun sitten taas äsken neulotulla kerroksella jokainen silmukka on selkeästi erillään. Eli 2 välikerrosta, 2 oikein 2 nurin ja sen jälkeen toistetaan tuo valepalmikkokerros ja tätä mallikertaa sitten jatketaan niin kauan kunnes sukan varsi on sen mittainen, joksi me se halutaan, tai sitten tuosta ohjeesta katsot, että kuinka pitkään sitä neulotaan. Sitten kun päätät lopettaa varren, niin päätä se niihin 2 joustinneulekerrokseen, eli ei neulota viimeiseksi tätä valepalmikkokerrosta, vaan tämmöiset 2 kerrosta tätä tavallista 2 oikein 2 nurin joustinneuletta. Eli tältä tämä varsi alkaa nyt näyttää, kun siellä on neulottu 2 mallikertaa tätä valepalmikkoa. Sinne alkaa tämmöinen palmikkoa muistuttava kuvio syntyä. Ja sitten jatkat näiden 3 kerroksen toistamista niin kauan, että tämä varsi on sen mittainen, miksi sen haluat neuloa. Ja sen jälkeen aloitetaan sitten kantapäätä.